Mulle yleensä annetaan niitä hommia, mitä mä osaan tehdä. Eli tuhota kaikki. Minä työskentelen rakennussiivoojana. Rakennusapulaisena. Tällä hetkellä pääsääntöisesti pysty sekä vaakasiirroissa. Rakennussiivoojana. Pientä piikkaushommaa ja Siirtelen tavaraa paikasta A paikkaan C. Meillä on ihan älyttömän hyvä työporukka. Kaikki sujuu ongelmitta ja työilmapiiri on todella hyvä ja työkaverit on mahtavia. Vastuuta on saanut ottaa ja esimiehet on todella mukavia, asiallisia. En ole aikaisemmin ollut rakennusalalla ollenkaan, mutta kyllä siihen nopeasti sopeutuu. Ei siinä mitään. Me tykkään, kun on eri-ikäisiä ihmisiä. Huuli lentää ihan kaikkien kanssa. Täällä on vähän niin kuin tullut semmoinen fiilis, että on vähän niin kuin jossain tämmöisessä sitcomissa tai tämmöisessä, että niin kuin on semmoinen, että aina kun aamulla tulee töihin, että saattaa olla tosi väsynyt, mutta sitten kun alkaa juttelemaan porukan kanssa, niin sitten yhtäkkiä huomaa, että rupeakin nauraa. Kaikilla on niin kuin todella hyvä toi huumorintaju ja se on niin kuin mun mielestä tosi tärkeä. Ei ole kahta samanlaista päivää ja tää on mahtava työpaikka.